No niin, se on morjesta täältä ja niin kuin lupasin, kun 45 000 tilleitä tullaan täältä, niin silloin hyvä arvonta pystyy. Ja minä laitan sitä, siitä lähtee muutama kilo hikiä. Siellä on vaikka minkälaista, kuule löytyy sairaan, löytyy sitä ja tätä. Ja spintupeliitsiä laitetaan sinne, spinnerpaittia laitetaan. Pistetään vähän eomeritarro, spintupetarroja pienempiä, isompia, kattava setti ja sinne voi kommentoimaan videon alle. Mitä kommentoipia, miksi haluaa tämä säki ja minä sitten kommentoijien sieltä kesken sitten. Tuossa Aro, sinnehän tullut paljon niitä kommentteja, että mikä se nyt on prosentti, mikä siltä on mahdollisuus voittaa, mutta ihan kaikille avoin arvonta, vai miksikä sitä kutsuukaan. Ja sanotaan tästä nyt viikko eteenpäin katsella, kun kaikki ei kerralla sitä videota kerkiä on yleensä katon, niin mennään muutama päivä, kun kaikki on päässyt mukaan touhuun, niin semmonen laitetta. Ja sitten on PK-storessa nyt, niin verkkokaupassa miinus 20%, niin kaikki kesäkalastustuotteet. Nyt aletaan pikkuhiljaa talvikampetta tulla sisään, niin kesäkampetta lähtee vähän halvemmalla pois loppuja, mitä on. Eli miinus 20% kaikista kesäkalastustuotteista. Ja ei muuta kuin siitä kahtelemaan ja onnea arvontaa. Ja minä jatkelen hommia tässä ja mulle on tulossa tosiaan tänne mahdollisesti tullut jo Hummingbirdin viistokaiku luotta, eli mulla on tämä seiska nyt ollut. Seiska, niin tullut 9-tuumainen Hummingbirdin viistokaiku luotta, eli 9 mega SI side image. Joku semmonen se oli. Mutta siitä tullut sitten videota ja ruvetaan tutkimaan, että miltä se näyttää sitten se viistokuva, kun nähdään sinne venneihin sivulle, että nyt on katseltu alle, mutta nyt nähdään alle ja sivulle. Maksimissaan 80 metriä per sivu. Katsotaan, että mitä sitä näkee, minkälaista kuvua sitä tullaan ja näin poispäin. Ja ei mulla tämän kummasempia. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin ja hyvää viikonloppua kaikille.